No niin, se on Ampurulaa terve ja hyvää vappua. Nyt tehdään tämmönen pikainen tämmönen vappuspesiaali, jossa mä esittelen nyt huomiota kaikki kärkkylevy, kärkky, kova bändi. Oli tuolla Emergence, ei päässyt jatkoon, mutta ihan törkeitä suomipoppia. Mielestäni vähän niinku Ismo Alanko, Hassisen kone. Tai tämä kaverista tulee tästä kärkystä, monilähäkkyys. Tässä oli kyllä hyvä bändi, basisti ja rumpalikin oli erittäin hyvä. Suosittelen, mä laitan tuonne taustalle todennäköisesti soimaan tätä tutustuvaa kärkkyä. Mutta päivän spesiaali. Nyt ihan vappuspesiaali, kun on tässä vähän niin kuin nälkä. Ja ajattelin tehdä leivän. Ja tämmöisistä puikuloista. Siirrän vähän kameraa kauemmaksi. Siitä häirin. Paremmin, mitä mä täällä koulun. Ajattelin tehdä ihan leivän. Ja annoin siihen beselipoita. Sellainen sopiva hintsusti on tässä näin. Nämä on hyvin nämä puikulat, nämä on hyvät tällaiset nämä siemenet. Niin voit niinku tuntea, että nämä kamerat on vähän mitä sattuu, mutta ei me siitä. Niin kuin näette, siellä on vappu. Mä itse vappua tänään ilmimmin juhli. Kun olen töissä, työn juhla. Näin. Juustoa, mutta ennen juustoa mä haluan laittaa siellä jotain makkaraa. Ja mä olen valinnut makkaraksi perinteisen koiran makkaran, Rainbow. Kokeillaas. Herää tämmönen kysymys. Luetaas vähän täältä, mitä täällä lukee. Anteeksi mun ääni taas. Tais onkin vähän honas, että nyt vedetään hänen safkoa, ei se yleensä näin syö. Mitä tää sisältää? Valkuaista proteiinia 14%. Kato, kun koira innostuu. Siikätkää, kun Tyson on muuten innostunut. Tyson on muuten vähän innostunut tästä näin. Jääkö se niinku tajuisi, että mitä hemmettiin, että vedetään sen safkat nyt. Rasvapitoisuus 12%. Hehkutusjäännös 14%. Raakakuitu 0,9. Vettä 70% tai 69. Kalsiumia ja fosforiakin on gramma per juttu. Tiedän, onko se hyvä vai huono. Koostumus. Sehän meitä kaikkea kiinnostaa. Naudan ja sianliha sekä sisäelimet. Vesi, kananmuna, ohrasuurimo, soija, kasviöljysuola, mausteet. Ruokinta, kalkki. Lisätty EU:ssa hyväksyttyjä säilöntäaineita. Toi vähän jäätävää toi E-koodit. Syönkin joudut syömään E-koodit. Mä yleensä taisin näitä syödä. Voidaan tarjota sellaisena tai muuhun ruokaan sekoitettuna. Sopii kaiken ikäisille koirille. Kuori ei ole syötävää. Jep. No niin. Sittenhän me ei muuta kuin pistetään tästä. Kuitataan tää auki. Eikä siinä mitään. Tottaa olla kyllä, että ensimmäistä kertaa se yökkyäämisefekti on. Mä yritän nyt tehdä tän niinku sillä lailla, kuin tää olisi jotain. Aika isoja slaisseina. Niin kuin näet, niin ei. En mä nyt pitää ihan hirveet snadeja slaisseina. Nää riittääkö nyt. Ja sit vaan. Katsotaan käykö. Pystyykö nää vetämään. Ja sit me laitetaan vähän sinne juustoa. Ja vähän sitten limpparia ruokajuoma. Valittu tämmönen Orange Reiskan limppari. Koittaa heti pian tujut siitä. Ja nyt totuuden hetki. Katsoimme toisimme
ja huomasimme kuinka samanlaisia olemme. Mut vain eri korissa. Vittu, nyt on paha. Sä oot karvainen, minä lihalutan ahkaa ja se sellaista, mut se ei oo. Pointti ole nainen. Nyt on paha. Nyt on paha. Mitä me pistetään sut syömään? Nee, häpeää sitten vain. Kannat me oikeesti koida syömään semmoista paskaa. Toi toinen leipä jää kyllä syömättä. Syödä, tai sun puokkiin nää. Syötä ton toisen. Joo, taisi suosta syömään toi. Mä jaan nyt sun kanssa ton toisen. Mä syön vaan tän yhden. Mä luulin, että se oli sellainen maksamakkaramainen. Mä yritin kuvitella, että olisi maksamakkaraa. Ei oo. Tää on just semmos niinku... saman makusta kuin nää koiran papanat. Mut huomattavasti niinku semmonen intensiivisempi maku. Siis... taisi kyllä käydä niin, että löyty voittaja. Enempää ei pysy. Tai sen saa lopulta. Joo. Hyvä. Siissa. Mutta hyvää vappua ja kärkky. Mä laitan kärkky linkin tonne alle. Siissa. Se muuten huomaa. Mä pystyn nielemään. Mä pystyn nielemään tonkin, mut. Hei. No ei se niin paha ollut. Ei se niin paha ollut. Pannaan vielä. Yksi kierto. Hieno päät. Pystynkö vetää? Ui vittu. Ei pystynyt. Nyt löytyy voittaja. Viis. Siellä löytyy... hyi hitto. Noniin. Kiitos ja hyvää vappua. Baa.